Stata. Joo. Miks toi pussa? Sua se vitun pistooli vaan. Mun idiootti. Aha. Last player standing. Mitä vittua ei takaa tule? Näköjään. Chamber, you've made promises we expect you to keep. Less flirting, more focus. Thank you. Mä en jättynyt Afkin. Vaatelle ei niinku kerttu Afkin. Täällä on ainakin Chamber. Ja Killjoy. Buy Marshall every round. If you are not doing well, keep trying. Bro, you don't. Mä en tiedä, mitä toi sanoo. Toi on englantia eri kalko hyvä. One enemy remaining. Reloading. Not impressed. Yeah, let's bring it back. Sä jaksat. No saatana, kun se rupeaa vittu fleimaan mua. No itähän sä ensin haukuit sitä. No joo, tekijäkin on ihan vittu tyhmiä juttuja. No täällä. No voi täällä. You want to play? Let's play. What is the bell? One enemy remaining. What did he do? I think you're attached to me. Found
spike planted. Brava läpi. I can't see them yet, but I can feel them getting ready. B, you should run. Ai, Victor, enemy spotted A. Caught one. Sorry. One enemy remaining. Tää on myös killjoy. Joo, se on täällä. Aalla. Joo. Tää jossain spawnin suunnassa? No sieltä se tuli. Se tulee, se kierto. Mä enkä usko, että se on droppi. Ahto saiti. Spike planted. I plan. Where's that? Please do not mistake my smile. I take this all very seriously. They are so dead. I need your help with that plan, dear. Sorry. Let's dance. Reloading. Valli toisella puolella. Shit, it's karma. Reloading. Tämä oikealla. Vasemmalla edellä seinä. Hiljaa kuva. Careful now. Eikö se olikin Cypher? Camera taken out. Here. Spike planted. Watch out! Watch out! Someone is A. Siellä nurkassa tuva. Ah, se on saattaa kyllä olla jossain tyyppi. Mä nyt katsoa taakse väliin. Vasen. Tuu, 74. One enemy remaining. Vittu se on. Last
player standing. Clutch. Cypher, and quiet. Yeah, you never cease to impress. December. Aha. Toi beilas, mut sen jälkeen kun te ammuitte ehkä 3 kertaa. On tää, on tää. Why? You should run. Here we go! Mä voin tehdä mitään muut, kun ne ulttas. Spike down B. Tää jäi vielä olemaan tää vitu. One enemy remaining. Spike down B. Last player standing. Mä sen mun mua blindattuna päähän vittu. Mun pää ei mennyt treida tää vitu rena. 30 seconds left. Varmaan okay, siellä laatikko viereen. Stick to your roles and we'll crush it. Ees vähän. On 0 assistia. I'll show them, lintikkajou. Sen kamera, sen vitun perse ei oo tehnyt mitään tässä. Tai se on tapo niitä ne kaikki. Who knows? No tää. Mä otan venää tässä vähän. Ei kuulu tai ammuta. Sitten ne... Tohon... Watch this! Camera taken out. Joo, A, droppin. Näkyy 2. No, sitten meni tosta tuli liukuhihnasta. They found my wire. Joo, mutta tää on vähän pahaa. Ei vieläkään oikein oo ammuttu. Ah, nyt on saitin. Mä en nähnyt ketään muita kuin vaan noin. Kiltsä ainakin. Ai vittu, kun Cypher heittää ton tohon, niin ei ainakaan tuu sen. Joo, ne on tää, ne on tää. One enemy remaining. Spike down B. Spike spotted B. The old tower. Ei, se oli tuolla alhaa. Mä näin sen. Vittu! Ei, reina on sun reina. Take what's useful. Eiku reina. Weapon choice. It is so personal, no? Mä voin taas sen aamu, mulla ei ole tänne aukkeen lähes. Mä en ehkä muu mitään ottaa sen mäis Marcel. Taas sitä Marcel. Koska en näkynyt täältä.
nice. One enemy remaining. Oho. These new friends of ours are not. Tai vandali. Kato, mulla on tää. Haluatko sulkea ton kohan, kun mulla ei enää pitkään range asetta, niin mä joudun pushaa jopa kukkoa tai mennä alle. Okei. Okay. Voit sulkea sen ja voit jää sitten katsoa täällä. Mä lähtee tää vannalle jo pushaa. Take this! Watch out! You should run! Hey, 80! Ne tulee sieltä niinku sen droppi suunnasta. You will not kill my allies! Teleport's ready. Katsotaan vähän tän renaa. Tää ei kiinnosta mikään. Tää ei kirjaimesti kiinnosta mikään. Ei näköjään. Se ei tule sinne B-saitille. Enemy spotted B. Last player standing. Mitä vittua tää tekee? You're probably afraid. Cage triggered. Ei kirjaimesi, se oli niinku se tämmöstä tyyppejä, kun mä saan sen eka tapo, se meni tonne midiin. Ja sen jälkeen se pysyi siellä ja se pääsi just tonne B-sidelle lopuks. What the heck is that? Niin kuin jos haluu missiä yrittää klatsaa joka vitun roundi, niin antaa mennä. Aika vaikeeta sanon minä, jos yrittää lähteä klatsaa joka vitun roundi. Ehkä se voi yrittää saada enemmän tappoja kuin sinä, että se voi sanoa, että sä et ollut tuolla okay kerran. Se voi hyvä. Suoraan koitan malttaa. Mene alas. Tuo se heittää tuohon smoken mun eteen. Voitko katsoa sen kameraa nyt? Ei näyttää. Oi, siellä on joku. Enemy spotted B. Ammutaan. Spike B. Spike down B. Mä en osu kyllä mihinkään. One enemy remains. Two out. Oh, Manik, otan se kiinni ja mulla on 6 assistia. Ja se oli Cypher puolustuksessa. Kaikki mun assistit pitää tulla stunnista. Tai siitä mä teen damagea. Herranen aika. Mä otan ult backtaksi kerran, mikä on vähän. Mä käyn, mut ei mulla ollut kuitenkin. No joo. Mä oon niin stressaantunut mun ratsastustunnista, et mä en pysty keskittymään mihinkään. Pitääkö sä enää ratsastaa vai? En mä tiiä, mitä jos mä osaan, kun mä oon semmosen isolla hepalla pitkästä aikaa. Mitä jos mä osaan makea sulkee? One enemy remaining. Missä meidän spike on? Se oli tuon saipun jossain. Ow. Tää on nyt 2 tappoa. On teillä sen. It seems miten, mutta ok. Yeah.
Ai kuka? Sinä? Se. Joo, jos tappoi ne, jotka ei, oli siellä toisella puolella. No hyvä. Miksi ei sit vaan pläntänny sit sinne? En mä tiiä. Sitä mä en tiiä. Se vaan lähti juoksemaan jonnekin ihan muualle. No midiin. Hei, chillatkaa nyt koirat. Teillä on Left flash. No on niin, flash. Sori. Joo, ei mitään. Mä voin paljastaa mullekin muihin soittaa. Midis, okei, okay, jotain joku. Mennään hetki, me lähdetään. Tai jos sun loppuu se juttu, niin sit mennään. Se loppuu, joo. Ui! Joo. Tentti on sun mukaan. Reloading. Ai vittu, se oli nopea nyt. Mistä se tuli? Täältä niinku midis. Mulla on kaikki loput kaikki midis. One enemy remaining. Sä ajattelet, että menette? En mä tiiä. Tää meni tän Spikenkaan tänne. Mä seuraan sitä. Vittu. Tää nähdään, minne sä ajattelet, että menette? Mä sanoisin, no ilmeisesti B:lle. Siis mä oon ottaa Marsen. Koska jos te menette A:lle, mä yhden ottaa Phantom. No nyt se lähtikin A:lle. Voi vittu. Joo. Down A. Okei, okay, mä menen kattoo meidän spawnin. Silloin sanoa siitä, että kun se Niina ei ole vielä ihan terve. Niin sitten paljon sen kaikkia vastuualueita siirretään mulle ja sitten niin sit multa lähtee siis myös paljon juttuja sille. No se on hyvä. Se on vähän. Ja sit kaikesta kamalinta on. Mä joudun vittu presentoimaan ja hostaamaan meidän Helsingin niinku all hands meeting. Ja sit kun se järjestää liveen, niin mä joudun puhua ihmisille livenä. Kaikkeen edessä. Oi perkele. Spike down B. Guard move. Vittu, miksi mä tein? Tää 3-4. Tampu muusta 3-4, mutta toi vitus. Fight till the end. No matter what. Anyone have funds to spare? Thank you. Mä mennään. Jonnekin seikkailulle. Nyt rauhoittukaa oikeesti. Meille? Let's go! Aalle. Oikeesti vähän uutta. Here we go!
lähti siihen. One enemy remaining. Mitä vittuu? Miksi vei vaan mun tapoon? Veikö se sun acein? Ei ku ei toi. These guns are okay, but I will also remember. Joo, joo, neljä. No offense. Voi, voi, voi. No, ainakin me voitamme. Saaks aseen? Saaks aseen? Pitiks ostaa aseen? Joo, piti. Ota tää vandal. Vittu, mennäks me edelleenkin aalle? Voi saatana. Sit tässä tulee panta. Okei. Okay. Ei sen perusteella, mitä se etsi Breezes siin. Sä ampuisit aina silleen, että Vandal on vittu ehdottavasti sun parempi ase. Se on jotain maagista. Mä otan tää orbi. Joo, sava. Tällä on hyvä käytös. Oi! I'm pissed! Tää on parempi ulti. Camera taken out. Mitä on? Joo, saitin tie, saitin tie. Se tuu. Ai vittu, on vittu. Mitä vittua? Mä en nähnyt tota. Mitä mä en nähnyt tota? Spike planted. Reloading. That's a good spot. Katsotaan arenaa. You should run. Tänne on hyppää vaikka tänne alapuolelle. Ai se tulee se vaan. Treena, treena. Hyvä. Niin pelaa se. Nei! I am detained! It's not over, you know. Katsotaan vähän mihin kipulle me haluamme mennä. Onks ulti? Mulla on ulti, sä päätät niitä. Mulla on ulti, mihin mennään? Mennään vielä alun, me saa opin. Tää Fracture pitäisi olla hyökkäyspuolinen mappi. Koska Viper on hyvä tässä. Nyt palataan taas. Hei, nyt oikeesti! Ihan mahtavaa. Ai, tuonne koulasta. Ai, nyt vallas. Ammu vaan läpi, kun ravan läpi. Reloading. Enemy B. Tossa nyt vasemmalle. Mulla on tower, kato vaan, mulla on lähtevä. Nyt mennään tämmönen. Ei! Vittu just, mikä säkää. Oikeesti, niinku mitä vittu tää tekee tää vitun cypheri? Sen olisi pitänyt mennä clearaa se tower, kun tarvitsi katsoa sitä. Joo, just mikä time. Heti kun sait se plantin, mä käännyin, kun sä ei oo tottu täällä. Last player standing. Katsotaan, kun se klatsaa. One enemy remaining. Oh my god. Hyvä yritys. Joo, ois pitää laittaa se ultiin. I hate to say it, but probably best to play the team. Ai, se saa, onko se käynyt ultiin? Ai, se käy. So, se on toi, että kato ulti, pitää aina laittaa heka. Joo. Mä muistin siinä kohtaa, kun se oli jo yli puolen väliin se spike, että mä noin tuissa. Meni ja tuli. So dead. Hei, tässäkin on yksi kohta, missä ei näy puukon lyönti. Ammu se! Mä ammuin sen. Joo, vähän hitaasti. Oi saatana, oppi towers. Nyt mene! Joo, juokse sillä tavalla. Aa, se ei heittänytkään sitä sun. Kun se ampuu, niin sit sun pitää mennä. Joko sä kuolet tai sä meet. Se tappaa sen. Spike on matka. Ei, siellä on tyyppi. Se näkee sen! Sen pää näkyy! Holy shit, siellä... Remaining. Se on nyt siellä, se on tuomis sun smokin. Saattaa mennä toiselta puolelta. Se on siinä. Joo, menet vastaan. Nyt katso vähän vasemmalle. Joo! Joo, mä just näin sen. Oh.
no. Sä näit sen neon niinku sen pää vaan näkyy sieltä. Joo. Mä yritin kaveraa tolleen, että se pääsee hakemaan tossa paikin. No se kiersi muutenkin, se meni tän sidein läpi. If any of you die, I lose it back with Bridgestone, so don't ask me for that, please. Mä en ostaa joka tapauksessa vittu Marksan. No se on minua mennään. Ei oo rahaa. Mä ehkä mä yritin ostaa Spectre, jos sä haluu mennä toisen puolelle. Ah, ei muri. Ah, voi vittu! Nyt se sit halki mennä B:lle. Ei kyllä B:lle. Eikö? Joo, se vaan heitti sen. You should run. Voi vittu. Portellaan tätä. Ja pääsee rotatoimaan, mutta ei saa haittaa. Voidaan näkee vaihtaa. Täällä ääntä, niin menee vaan sen mukana. Joo. You are powerless! Täällä on vieläkin kaksi. Joo, tähän. Me luulemme vieläkin olla tähän. Watch out! Take this! Oi vittu! Last player standing. Mä en osu. Eikä. Mä ei osu mihinkä. Ei mä oon mitään. There's nothing but flies. Antaa kiinni. Antaa kolme. Need a drop. This is going to be fun. Hey. Enemy B. Sake tuli vuolin päälle. Sake ei varmaan tuu. Lähdä sinne rotatoimaan. Mä haluaisin tää asia. Okay, which gun to pick this time? Ei pystynyt käydä siinä poran läpi. Kerttu laittoi mulle viestiä, että pelaa. Joo, pelaa, joo. Pitikö sinusta ase? Joo. Myy. Haasta se. Okei, jos hävin ehkä, mutta on. Eikä tässä mitään muuta. Niin, mä vastaan sille. Joo. Tällä viestiä. Hei, mulla on ulti.
You should no, run. Me. Vittu! Mä otin sen vitun pois, kun piti katsoa, onks mä Killjoyn paskan sisällä. Toi Killjoy ulti on kyllä perseestä. Ei oo, jos on mielessä myös kenikaa. Se voi vaan heittää siinä kattomissa keskipisteessä, jos se on joku laaja. Se auttaa vaan nykyään vaan siihen, että ne saa pääsee rotatoimaan. Mikä on kyllä silti edelleen aika hyvä. Tuli tähän auttaa. Tää juoksee tonne. Joo, se on hyvä, hyvä, hyvä. Plättä. Eli siinä on joku. Tulee midissä. Oi vittu, varo se tulee, ne on meidän jokin piiloa vähän. Sit on valmis ampuu. One enemy remaining. Last player standing. How do I get away with these things? Match point. This has gone on long enough, I think. Someone open. Look at me. Need a drop. What the hell, sir? Guys, look at me. Need a drop. Salamat, thanks. Need a drop. I'm fine. Can you see it? I'll get you around. I have vitus. Attackers win. You were in my way, so this was inevitable. Mä sain team player Neonilla. Voi vittu. tota ei pitäisi käydä. Se on vaan huono merkki musta, että mä saan vaan mun tappoi niinku peettiin loppuun. 7 first bloodi! Hyvä työtä. He, mennään tänne kanavalle. Joo. Aloitko se puhelussa? Joo. Moi!